she piped up. Pipe it up, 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 pipe it up. No niin, elikkä me ollaan Crazy Darts, me kuvataan nyt odotukset vs. todellisuus, ja se liittyy tähän asiaan tässä, ja se on trampoliini. Elikkä me näytetään sitten. Elikkä hän on vähän niinku, kuvaaja on vähän niinku Darts. Siis mä oon Crazy ja sä oot Darts. Niin siis, hän on Crazy ja mä oon Darts. Eli I'm Crazy. Semmosia YouTube-kanavia ei ole YouTube, tai ehkä on, mutta siis me ei olla mikään YouTubesta. Meidän nimet on niinku, ton nimi on Crazy ja Darts. Niinku tässä kanavassa, jos me kuvataan video, mä kutsutaan vaikka Crazy ja Darts. Joo, ja mulla kyllä on kanava ja jotkut ehkä tietääkö se. Joten aloitetaan. No niin, ottakas hetki. No niin, elikkä tää video on tässä. Kiitos kun katsoitte. Eli mä olin Crazy. Mä olen Darts. Joo, se on. Moi. Do you feel the vibes?